Sori tästä, sori tästä sotkusta. Pelataan Squid Game taas. Jee, Squid Game! Jee! Voi vaan mennä sinne äkkiä. Voi vaankin mennä sinne Voi Tarja Vannaloa. No niin, Oh! Click here for a custom. Oh, aika kiinnostavaa. Wow! No, tää Squid Game. Jos se tykkää, tää on tää peli niinku on tää peli niinku on just tää Squid Game. So no! Welcome to Squid Game. Mä voin nyt selittää. This is the first of many games. Red light, green light. Get to the other side and you will be safe. Hyminaama. Roblox team. Miksi? Mitä hitsiä, Wu? Wu sanoi Roblox team. Oh god! Ja miten joku kuoli? Oliko mahdotonta kuolla tässä korssa? Niinku Roblox tiimi. Uhu. Pa. Oh god. This is so easy. Easy. Bend me back. No. Haastaisit kuolla. Mitä se tuo on? I like bacons. Mikä se juttu tuo on? Mikä tää on? Sielu? Okay. I like bacons. Okei, Uhu. Uhu tykkää baconista. Hän oli asus baconiin. Yeah. Pa! Come on! Vielä 70 sekuntia jäljellä! Come on! Mä tein sen! Oh yeah, Kado! Jätän pippa! Kuinka monta ihmisiä on vielä edellä? Kuinka paljon ihmisiä on jäljellä? Hetki! Eikö kaikki ole täällä? Oh god! Mä haluan kiivetä! Mä en ole apina. Mutta mun iso isäni on apina. Oh no! It seems that epilogues have been reached the end or have diskinst. Welcome to Circle Honeycomb. Cut the cookie by following the lines. Tää on niin helppo. If the cookie breaks, you will be eliminated. Tää on niin helppo. Anna mulle. Ah, no, no! Oh, come on! Oh, kata teksti on mut tiellä. Okei, joku just kuoli. Miten joku kuoli tässä helpossa tehtävässä? Boom! Helppo, ei yhtään mennyt pieleen. Mitä mä teen tällätti? Jee, nyt et näe mitään, jämä! Näkökään jotain tästä silti. Teki sen, okei. Mut ei toiminut. Oh my god, hei, tää on hieno lelu, oh my god! Tää on joku lasten puisto! Au! Mä sain pipin! Tää ei edes toimi. Let's see those cookies! Jee, yeah, katsotaan! Ei, okei, katsota. Noniin! Congrats on making it this far! It is time to rest. Okay. It is recommended that you forge alliance with the other players. Good night, sweet dreams, Hyminaama. No, selvitetään. 100 sekuntia. Oh jee, mä saan parkourata. Oh, I forgot to say, you get baseball bats for protection. Made the strongest survive the night! Oh, come on!
Okei, kuka vaan maista mun pättiä. Se on tosi myrkyllinen. Se pystyy antaa sulle ikuista unta. Mä pysy kaukana toimijasta. Mä pysyn lähellä toimimasta. Okei, mä pysyn lähellä toimintaa. Huajaa! Sikä kuole! Pomo osumaan, oli! Toimi, osu! Pom, toimi! Come on! Le punainen bat! Hieno bat! Oh god! Pa! Haluu pian! Kuole! Pa! Come on, kuole! Oh, kuoli! Okei, hän kuoli. Sielu! Oh no! Sielu otettu! Wow! Oh god! Pöh! Hei, mitä sun on sattunut? Tää päätit ei toimi. Oukka mulla on se! Please. 10 sekuntia, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hän kuoli, okay, 2 kuoli. I hope everyone had a good night's rest. Get up and get ready for your next game. Oh god, 2 ihmistä kuoli. Oh god! Oh god, kepsuppia. Oh god, kepsuppia on paha. Oh tämä! Welcome to Flood Escape. Tämä ei oo Squid Game -ohjelmassa. Tää on vaan uusi mahtava minigame, joka on mahtava. Tai joku, mä en pysty lukea, sorry. The game is toxic. The water is toxic, will hurt you if you try to swim in. Sweet. Be aware for shortcuts and buttons that create paths. Good luck! Mä en taas sen nappeja. No niin, myöksi! Mä en taas sen nappeja. Mitä mukaan short... What the heck, hamea tosta? Auttaako tuo mukaan? Mä en edes tiedä. Oh my god, tuo nainen on niin kaukana. Se on jo niin kaukana. Olkaa, hyppi minä auttaa. Jos mä tipun siihen veteen, mä oon suttua. Mutta eikö taksipykäys ole olla vihreätä? Pitää mennä tonne. Okei, pitää mennä tonne. Olkaa parkkoraika. Parkko on niin hyvä parkkoa, jos katsokaa. Katsokaa mun parkkoskillsia. Mene suuntaan! Tänne suuntaan. Kaikki menee tänne suuntaan, siis mäkin menen tänne suuntaan. Oukkaan. 100 sekuntia. Oh no. Ah! Oh my god, but easy, yes. Oh, se oli niin vaikea hyppy. What the heck? Tuli vaikea hyppy. Oh no, ei tämä, okei. Okay. Älä tipu. Oukkaan. Mä hikoilen! Gamer hikeä! Sweaty boy! Oh, mä melkein tipun! Oh my god! Yes, mä tein! Come on! Mä voin vaan tehdä täältä. Easy peasy, mellow squeezy! Oh, easy! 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 Okay, easy! Did you reach the safe zone? Yeah! Oh god! No! Our next game is Tug of War! Oh, no, mä oon niin huono tässä! Button show up! Press it as fast as you can. Learn how to take a joke. Easy. Niin on, taitaa olla enemmän ihmisiä. No, me kuolemme! Come on! No! Me kuolemme! Paikka! No! Paina!
no. Come on, 20 sekuntia. No. Mun hiiri ei ollut tossa. Ei. Mun pitää kaikki tuo alusta. Hitsi. Koska Jacksepticeye pelastaa. Welcome to block. The blocks Jacksepticeye. So tässä on thanks for playing PewDiePie. Yay. Kato, mikäksi mä sain. Katsotaan. Ja... Ootko tosissasi? Mä sain kaistun vaikeimman. Okei. Okay. Katsotaan. Mä teen sen. Se lipsuu pian. Yes. Ja ei, mä tein sen! Tuo ei oo hyvän näköinen. Oh, good. Oh, no. Ah, mitä sä teet? Let's see those cookies! No, parkour aika, para pong ding dong, da dum dum dum, da da pan, di di da da du du di du da. Se on aika yritti tappaa mut, oukkaa, mä en ikään osu, anteeksi mitä sä yritit tehdä mulle. Sä yritit tappaa mut, nainen, muistatko minut? Sä yritit tappaa mut. Mä melkein kuolin. Kiitos sinun. Oh my god. Oh god. Okei, mä tein sen, jee! Oukka, mä unoin tästä jutusta. Voi vaan kävellä. Katso, voi vaan kävellä, nainen. Voi vaan kävellä. Sun nimi on Lullu! Oho! Miks hyppi? Oh, Lullu taitaa olla tosi vihainen. Joku muu hyppii myös sinne. Mitä vaan kolme? Aunoda. Oh god, toivottavasti mun tiimissä on... Niin on enemmän ihmisiä! Come on! Tää on toinen kieltä, kun mä oon saanut vaan tän ihmisiä. Come on, miksi tää peli ei oo kiltti mulle? Heti mitä? Yes! No niin, yes! Onko te autokilkailla? Okay, ei katsokaa 20, 1 käsi on hyvä. Come on! Painatkaa, yes! No hyvä työtä, tiimi, hyvä työtä, no niin, tekää se! Come on! No, okei, mä taan taas tämän, no, painatkaa, niin koko pystytte, paina, miksi te kääritte? Paina! No! Oot, mitä tapahtuu? Come on, please. Oh, oh my god! Still standing after that, impressive. Oh my god, mitä tapahtui? That was so close. The prince of lies before you choose the correct path or far. Oh, come on. No, nyt me kuolemme. Mitä vaan 4, oh my god. No me tiedän tämä oikein. Valitse! Oh no, yeah! Oh, mä valitsin 2 kertaa noin. Mä oon ainoa jäljellä. Okei. Tätä kaikki taas uudestaan. Oh my god. No niin. Viime kerta is the best number. Yeah. But we
don't have numbers. Meillä ei ole numeroita, ja mä... Noin. Jatketaan tota... Oh, joku super... Hetki, tuli häkkää! Mitä on noin nopee? M Creeper on super nopee. Huijakohan? M Creeper huijaa! M Creeper huijaa! Katso! Miksi hän ei nousi? Kuulikaa hän noin nopeasti? Voi, oh, tässä on nyt... Oh my god, yes! No, katsokaa mitä mä teen kaikki! Jee, yeah, baby, hypätkää! Hypätkää kaikki! Oh my god! Oh my god! Hypätkää! Katso, katso! Kaikki! Katso, hänipä myös! Jee, me voimme vaan hypätä! Katso, katso tätä! Oh god! M Creeper kuoli. M Creeper parka, mutta hän ei olisi pitänyt huijata. What the heck? Avasit on siellä on! Hei! Pystykö minä? Tiputa mua, älä tiputa mua, okei, älä tiputa mua. Okei, okay, come on, no! Okei, okay, tää on seuraavaksi, tää on niin helppo, kun tää on niin helppo. Kaksi helpoin juttu, mitä on ikään tapahtunut mulle. Tää on helpoin tehtävä koko maailmassa, katsokaa vaikka. Aina tuo keksii. Mitä mä saan? Mä saan tehdä, nice. Oh! What the heck? Ei se oo liian vaikeet, okei. Okay. Mä teen tää lähti mieluun, mä teen vielä tää. Tää on helppo. Onko, miten sit tuut halkkiin? Boom, helppo! Easy. Okei, okay, miten nää ihmiset kuolee? Eli kun tää on niinku super helppoa. Hänellä on umbrella! Hänellä on umbrella! Umbrella! Da! Hän on Bradley. Hei, siellä on laatikko aina kädessä. On umbrella, oh my god. Mitä tapahtuu ennen? Hän ei ole vielä tee tuota loppuun. Ei, hän kuoli. No toivottavasti ei tee juttu loppuun. Nyt tämä... Mä aion vaan selviytyä mun sängyssä, okei? Okay, mä aion vaan myös mun sänkyyn. Yrittää selviytyä. Haa, nyt mä mun sänky selviytyä, okei? Okay. Okei. Mitäs mä teen tähti? Yes! Mitäs mä teen? No. Mitäs mä yritän ottaa baseball bat aika? Baseball bat aika? Okei. Okei, okay, mä oon jo tää turvassa. Hua! Kuka ei pysty löytämään mua? Oh god. Okei, voi löytää mua. Hei kukaan, mä oon varjossa. Mä oon varjamies. Noniin, kuka ei ikään pysty löytämään minua? Ei ikinä. Koska mä oon varjamies. Varjamies! Roblox. Kaikki vaan tuolla pakemaan, vaan se yritä selvittyä, mutta mä oon täällä. Vaan seisomaan sengalle, mä oon nukkua. Sleep time, sleep babe, sleep. Laula ilta sattuu. Mitä sä teet? Miten hyökkää toisia kippun? Teet varmaan tiimaa. Oh jee, ootko maistaa tätä, hä? Hä? Ootko maistaa? Oh yes! Oh! Jee, maista vaikka tätä. Jee, äivy. Tuletko pian kuollut? Huh.
Vaatapa! Vaatapa mut! Mä just, mä kutsutan mun korvani, kun mä taisin siellä aukkaan. Kutsutan korvani, kun mä pakenen. Tekikö ihmiset niin en usko? Noniin, mä oon tässä. Parkkoras tässä. Oi, niin lähellä. Hetki, mä voin oikeesti. Yes! Mä oon pysäyttämätön nytten. Mä en voi vaan kuolla niinku. Mä en pysty kuolla. Mä varmaan voitan tämän kiipa, koska mä en pysty ikään kuolla. Kuinka monta kuosti? Yksi? Kaksi? Varmaan kaksi. Vai vaan yksi? Mä uskon, että on vaan yksi. Noniin. Okei, tämä on nytten. Pitää varo parkourissa. Parkour on aika helppoa. Olisiko mulla tämä kontrolli tässä? Kontrollin mä sitä mun jätkää. Katso tätä. Katso tosi siistiä. Katso. Wow. Wow. Niin siistiä. Siinä on mun. Good luck. Okei. Okay. Menoksi. Let's go. Let's do this, baby. Let's do this. Me kaikki pystymme tää, okei? Okay? Kaikki ne, jotka tykkää toisistaan, pystyy tää, okei? Okay? Mä en tiedä mistä mä puhun, mutta jos on mun nenäkotit tää. Noniin, kuka teistä haluaa palkinnon? Voitte palkinnon? Ei kukaan. Kuka ei halua palkintoa? Saanko teidän nimi, jos haluatte palkinnon? Palkko on niin helppo, katso. Pop! Jump! Jodam! Mitä tää tekee? Se ei tee mitään, se on hyvää hyötön! Miksi kaikki meni tonne? Noin, pitää vaan juosta tänne parkourilta, nyt on parkourilta, jep, parkourilta! Parkour. Mä en pysty parkourilta, jos kaikki on mun edes, joku just tippui. Miten joku tippui? Miten tää on niinku mahdotonta tippua tässä, jos ei hypii? Kun mä oon tuota tippu tässä, jos ei hypii. Noin paljon tippui! Oikeesti, te ootte mahtavia tässä pelissä. Niin oikeesti mahtavia. Onko mä aina, joka on tullut tänne? Mä en voi kolme ihmistä on päässyt. Niin monta tippui. Miksi tuo jatkava siis on? Onko se AFK? AFK player! Bom, tehty! Nyt pitää vaan odottaa. Kaikki on läpäissyt tämän. Hei! Jäkäs selvityi! Ei nyt saa kaikki, mutta jotkut selvityi. Oh no! Kolme. Onko niitä taas enemmän? Come on! Kauha, miksi mä saan kokea vaan... Nyt on kolme, okei. Okay. Kolme kaikilla. Come on! Yes! Yes, me teemme sen! Yes! Noniin, mikä tiimi olemme? Onko me liila? Me taidamme olla sininen, okei. Okay. Come on, yes! Yes! Come on! Yes! Come on! Onko yksi tippui? Hän taitaa selviytyä, koska hän tippui. Tuo jätkä, joka leijuu siinä. Hän selviytyy varmaan tuo leijuva jätkä, joka leijuu. Toisiko me edes yrittäjänään? Hän pääsi ylös. Mitä pääsi ylös? Okei. Ne kuoli. Hetki, on vaan kolme jäljellä! Wow, monta kuolee aika nopeasti. Kaikki kuolee, wow! Oh god. Joo, kuka menee sen? Kuka menee ensin? Me sinä! Mun meni tosi kautua tän takaisin. Please mene. Mene! Hän just tappoi itsensä. Oh! Vaan minä jäljellä. Jop. On aika yrittää. Miksi mä vaan hypin sinne? Pam! Tätti! Sto!
Se melkein toimi! Hitsi! Mä en tee tota uudestaan. Mä en. Oh my god. Miksi kaikki kuolee niin nopeesti? Miksi kaikki voi vaan selviytyä tähän kohtaan varten? Kaikki vaan kuolee just pahimmassa ajassa. Oh my god. Mä en tätä uudestaan. Okei. Okay. Latkapeukkutärvistyksestä. Tiedätkö mun kanava? Ja mä yritän joskus voi... Mä yritän joskus läpäistä tämän, okei? Okay? Tää on vaan niin vaikeeta ja jo... Tiedätkö kanava? Ja mä oon Mr. Genfin. Ja mennään näissä videolla! Hei, bye!